Morjesta vaan ja tervetuloa mun kotiautotalliin. Tämän kerran ohjelmana on Mönkijän öljynvaihto, eli vuosihuolto. Ja öljynvaihtohan on yksi iso osa siitä. Ne on hyvä tehdä ajallaan, jotta tämä Mönkijä toimii hyvin ja tarjoaa luotettavaa palvelua sitten myös tulevaisuudessa. No niin, ja mitä me tarvitaan sitten, kun me tehdään huolto, niin tämä Mönkijä nyt on sen verran helppo kohde, että tämähän on maastoajoneuvo, tuolla on aika hyvä tila tuolla alla. Et mä nyt en vielä tässä vaiheessa lähde mitenkään tunkkailemaan tätä ylös. Eli mulla on tämmönen siirrettävä alusta sitten, millä mä pääsen tossa, ettei mun tarvitse niinku lattiaa vasten maata. Sitten tarvitaan keräysastia, jolle se vanha öljy valutetaan. Ja jos te kuulette ton naksunnan tosta vehkeestä, niin se tarkoittaa sitä, että mä oon pikkasen ajanut sitä lämpöiseksi. Eli mun tapana on se, että mä ajan aina tän moottorin lämpöiseksi, jotta ne öljyhilppeet siellä tai mitä epäpuhtauksia siellä on, niin ne ei ole siellä ehkä siellä öljypohjan ihan pohjalla, vaan ne on siinä öljyssä mukana, että niitä ei varmasti jää sitten moottoriin. Pitää löytää, mistä se täytetään, eikä täyttökorkki siinä. Tilavuudet on hyvä tietää, mitä ne on. Ja sitten myös mitä muuta tarvitaan, niin nitriilihanskat, öljyssä on epäpuhtauksia, niitä on huono saada iholle, eli tietenkin ajan myötä karsinogeenit aiheuttaa sitten kaikennäköisiä iho-oireita. Ensimmäiset oireethan on sitten ihon halkeamista ja pahimmillaan sitten voi aiheuttaa taipumusta ihosyöpään. Uusi suodatin. Varmistakaa aina, että se on oikea tyyppi oleva suodatin. Tää käy tähän vehkeeseen, sitten öljyä riittävä määrä tossa, mitä mä tulen käyttämään tähän. Hanskat on jo käsissä. Ja ensimmäinen vaihe sitten on, mitä tehdään, on avataan toi öljyn täyttöproppu, jotta se vanha öljy tulee hyvin ulos sieltä. Jos me jätetään tuo öljykorkki kiinni, niin se saattaa aiheuttaa semmoisen ilmalukon tuohon, että se öljy tulee tosi ripotellen sieltä. Sitten kyllä se ajallaan tulee sieltä totta kai, mutta me nopeutetaan sitä prosessia sitten avaamalla se öljykorkki tosta. Ja nyt sitten tietenkin tässä vuosi on hyvä tarkistaa, että onko siinä ympärillä mitään epäpuhtauksia, koska jos siinä on epäpuhtauksia siinä ympärillä, eli tuolta, niin ne kannattaa putsata pois, koska epäpuhtaudet täällä uuden öljyn joukossa sitten ei ole tietenkään toivottavaa. Eli tosta avataan toi korkki ihan silleen niin kuin tälleen, ja jätetään se tohon hollille. Se myös estää sitä, että sitten jos tässä touhutaan ympäri jotain, niin tonne ei myöskään mene sitten mitään liiempiä epäpuhtauksia tonne. Eli riittää, että se on tolleen hollillaan siinä. Ja sitten mennään kohta ajoneuvon alapuolelle. No niin, öljyproppu on paikallistettu. Sitten lähdetään vaan avaamaan sitä. Tässä vaiheessa on hyvä aina muistaa se, että oikea pyörimyssuunta pitää olla selvillä. Muuten käy vahinkoja, kierteet menee, niin edespäin. Löysytetään vähän matkaa käsin sitä. Ja nyt sitten kannattaa varoa, se rupeaa se öljy kohta valumaan tosta. Näette, niin käsi pois tieltä. Ja jos se öljyproppu sinne putoaa tonne soosiin mukaan, niin ei leikitä sitä sankaria ja yritä koukata sitä. Nyt se on vähän kierteellä. Noin, siitä hyvin putoo. Ja nyt annetaan valua ihan rauhassa tää. Ja nyt sitten jos te jätätte tämän ajoneuvon silleen, että tämä öljy valuu, niin kannattaa laittaa joku muistilappu, ettei lähde sitten käynnistämään turhaa sitten tätä moottoria, tai muuten aiheuttaa sitten aikamoiset katastrofaaliset tuhot, jos siellä onkin öljyt pois koneesta ja lähtee käynnistämään sitä. Öljyproppu on irrotettu moottorista ja öljy valuu siellä kuulutusta lorinasta, mikä tuolla on. Nyt sitten tässä on pari juttua, mitä kannattaa ottaa huomioon. Numero 1, tässä on päässä magneetti. Eli kun mä tuosta otan vähän tuohon paperille, niin siellä on todennäköisesti pientä tällaista mustaa mönjää, joka on ihan normaalia tällaisessa vehkeessä, missä on kytkin öljyn kanssa samassa tilassa. Johtuen siitä, että toi on periaatteessa kytkinmate. Jos täällä olisi hirveitä, isoja, paksuja paakkuja, ihan selvää metallia, niin silloin meillä olisi tietenkin semmoinen ongelma, että siellä on jotain
niin kuin mekaanista mennyt rikki tai kulumaa tullut, jotain abnormaalia. Ja toinen juttu, mitä pitää ottaa huomioon, on toi tiivisten rengas tossa. Nyt sitten optimatilannehan on se, että toi olisi hyvä vaihtaa. Nyt sitten mä katsoin, että toi on aika hyvässä kunnossa. Mun mielestä mä vaihdoin sen viime öljyn vaihdossa ja nyt mulla ei satu olemaan uutta tiivisten rengasta tässä, joten mä otan riskin, että mä laitan sen tällä paikalleen. Koska mulla on öljy on nyt valutettu koneesta ulos ja seuraavaksi me otamme öljysuodattimen pois. Öljysuodatin on tärkeää vaihtaa jokaisen huollon yhteydessä. Tällöin taataan, että moottorin epäpuhtaudet, jotka kulkee öljyn mukaan, suodattuu pois ja ne ei aiheuta turhaa sisäistä kulumista tai vauriota. Nyt mönkiöissä on pikkasen haastavissa paikoissa nuo suodattimet yleensä. Eli se on tuolla niin kuin keskikohdassa mönkiä. Eli mönkiä moottori on yleensä sijoitettu aika lailla painopisteen keskikohdalle, siihen niin kuin noin istuimen etureunaan. Ja öljyn suodatinhan on sitten tuolla katteiden sisällä. Ja nyt sitten, miten me tässä tapauksessa lähdetään tähän tilanteeseen on se, että me lähdetään ottaa täältä sisälokaria pois. Vähän bensajärjestelmää siirretty sivuun, niin tuossa on ihan suora hyvä linja tuohon. Nyt sitten vaan katsoo sopivan työkalun ja suodatinhan on melkein jo, voisi sanoa tässä vaiheessa jo melkein irti. Niin mä nappasin sen nyt irti, käydä vähän läpi mitä pitää ottaa huomioon kun sen ottaa sitten pois. No niin, nyt meillä on siis suodatin irti ja nyt aina kun otetaan suodatin pois, meidän pitää varmistua siitä, että tämä tiivisterengas tuli suodattimen mukana sitten pois. Muuten tulee sellainen tilanne, että on riski siihen, että ruuvataan uusi filtteri päälle, jolloin meillä on sitten se vanha tiiviste tuossa välissä ja sehän ei silloin käytännössä toimi, koska öljyn paine kun tulee, niin se pulpauttaa sen tiivisteen pois siitä ja meillä on katastrofaalinen öljyvuoto ja moottorivaurio hyvinkin mahdollista. Nyt sitten semmoinen pieni vielä tämmöinen harhaluulon oikaisu, eikä monesti harhaluulo on se, että öljyn suodattimesta menee keskireiästä sisään öljy ja tulee näistä pienistä reistä ulos. Se on just päinvastoin, eli kun se öljypumppu nostaa sen sieltä öljypohjasta, se tulee täältä lähtee filterin sisään täältä ulkoreistä ja tulee täältä keskeltä sitten pääöljykanava, josta se sitten menee sinne puhtaana moottorin eri osiin. Ja nyt sitten kun sitä filtteriä vaihdetaan, niin pitää aina varmistua siitä, että meillä on samanlainen filtteri kuin siellä on, tai yhteen sopiva filtteri. No niin, siinä on sitten uusi filtteri. Tässä uudessa filterissä on tämmöinen suoja, ettei sinne mene kuljetuksesta muusta pöperöä. Eli hyvinkin tärkeää, kun me vaihdetaan suodatinta, on varoa, ettei tänne sisälle, varsinkin tänne keskireen kohdalle, mene yhtään mitään hiekkaa tai pölyä tai muuta. Sen takia se on hyvä putsata sitten sieltä se vastapinta sieltä, mihin se tulee moottorin lohkon kyljessä. Sitten kun me laitetaan kiinni sen, niin tuohon sipastaa tosiaan pieni kerros öljyä. Ihan semmonen pieni sormellinen öljy ja sen jälkeen laitetaan kiinni ja tämä kiristää ihan käsivoimin. Eli tähän ei ole syytä käyttää mitään tällaisia voimakeinoja, eli mitään tällaisia vääntimiä tai muuta. Eli ihan käsikireys riittää, kunhan se on silleen napakasti siinä. Eli käytännössä sen verran, että tiiviste pinta ottaa kiinni ja sen jälkeen käännetään noin 3/4 kierrosta sitä ja se on niin tiukka siinä vaiheessa, että tämmöinen normaali jantteri ei kyllä sitä enempää siitä jaksa kyllä kääntää. Eli nyt mä laitan ton paikalleen, niin se on sitten hyvä siinä. Öljynsuodatin on nyt paikallaan ja pohjaproppu on vielä kiristämättä ja loppukiristyksen mä teen momenttiavaimella. Se on tämän näköinen kapis, että olet tällaiseen törmännyt. Ja minkä takia mä käytän momenttiavainta? On se, että silloin mä takaan, että se proppu on riittävän kireellä ja mä en vaurioita moottorilohkossa olevia kierteitä. Tiedän, että monella on tapana kiristää se käsin, mutta tiedän myös sen, että niitä on paljon korjautu tässä vuosien varrella ylikiristyksen takia menneitä kierteitä. Joten mä itse käytän aina momenttiavainta tässä asiassa. Noniin, nyt ollaan siinä vaiheessa, että voidaan laittaa koneeseen öljyä. Mä käytän tässä tapauksessa tätä Motoksin 10V40. Sen takia, että mulla oli tätä vähän ylimääräisenä tässä. Ja tää on erinomainen öljy tähän kyseiseen moottoriin ja koneeseen. Mä käytän tästä strattia, kun mä kaadan. Ja nyt valmistaja sanoo, että 3,2 litraa on se, mitä vaaditaan, kun vaihdetaan suodatin. Mulla on tässä pönttö, missä on
3 litraa. Mä tulen kaatamaan sen ensin sinne. Sitten mä katon tilavuuden ja lisään sinne sen muutaman desin vielä päälle. Ja sillä välin kun tää valuu öljypohjaan, mä laitan noin osat, mitä me irrottiin tuolta sisälokarit muut paikalleen sieltä. Ja sen jälkeen mä tarkistan öljytilavuuden ja sen jälkeen sitten starttaan, katsoin, että merkkivalot sammuu ja kaikki toimii hyvin. No niin, nyt on koekäytön aika ja tärkeintä on heti koekäytön alussa katsoa, että varmasti öljynpaineen merkkivalo sammuu. Se on ton näköinen merkkivalo tossa. Ja kuten näette, siinä ei pala punainen valo. Jos siinä palaa punainen valo, niin ilman muuta heti moottori sammuksi. Tulee aika nopeasti vahinkoa siinä. Nyt annetaan käydä parisen minuuttia tässä tyhjäkäyntiä, jonka jälkeen katsotaan, että onko missään tällaisia ylimääräisiä öljyvuotoja, mitä ei pitäisi olla, ja tarkistetaan vielä se öljyn määrä vielä mittatikusta, että siellä varmasti löytyy riittävä määrä öljyä, ja öljyvaihto on sitten tehty. Katsotaan, että näkyykö vuotoja, eli 2 minuuttia on käytetty menopeliä. Ensimmäisenä kurkataan öljynsuodattimen alle. Nyt tuolla on muutama tippa maassa. Nyt täytyy muistaa, että täällä on poteroita, mihin on öljyä saattanut valua, kun on otettu suodatinta pois. Mutta tärkeintä on katsoa, että suodattimen alusta tuolta on kuiva tosta saumasta. Ja se ei ole märkä. Ja myös sitten tuolta öljypropun luota. Eli että sieltä ei valu tippoja. Ja taas kuten sanoin, niin tommoset pienet yksittäiset tipat maassa, niin ne ei vielä kieli mitään muuta kuin sitä, että silloin kun ollaan valutettu öljyä, niin sinne on rakenteisiin jäänyt vähän. Eli pitää käyttää sellaista järkeä siinäkin, eikä panikoida heti, jos näkee muutaman tipan, vaan katsoa, että jos se näkyy selvästi, että se kostuu se tulppa tai suodattimen alusta, niin silloin tietää, että silloin on vuoto. Mutta muuten niin kaikki ok, ja nyt ei muuta kuin sisälokaria paikalleen, ja homma on tältä osin selvä.